Savonlinnan seurakuntauutiset numero 2 vuonna 2025. Lukijoina Anu ja Maija. Savonlinnan seurakuntauutiset kattaa alueet Enonkoski, Kerimäki, Punkaharju, Rantasalmi, Savonlinna, Savonranta ja Sulkava. Värikäs kansilehti pääsiäismunineen kertoo muun muassa, että Savonlinnan seurakunnalle myönnettiin kirkon ympäristödiplomi. Ja myös päiväkerhoihin ilmoittautuminen ja lasten kesäpuuhat on aiheena. Valokuvaushaaste kutsuu matkalle kohti pääsiäistä. Ja kansilehti toivottaa siunattua pääsiäistä ja kertoo kaiken kansan pääsiäisjuhlasta, perheiden pääsiäisestä ja hiljaisen viikon ja pääsiäisen tapahtumista. Lehden pääkirjoituksen on kirjoittanut kirkkoherramme Sammeli Juntunen ja hän on otsikoinut sen pääsiäisestä. Viime aikoina on taas julkaistu populaareja teoksia, joissa pääsiäisen sanoma kyseenalaistetaan. Esimerkiksi Jumalan synty, isän ja pojan kätketty historia. Minua ärsyttää erityisesti se, että niitä pidetään puolueettomana historian tutkimuksena, joka ei ota kantaa uskontoon, vaan siihen, mitä oikeasti tapahtui. Ja oikeasti tapahtui kuulemma niin, että Jeesus ei noussut kuolleista, vaan kyse on keksitystä legendasta. On kuitenkin olemassa hyviä perusteita sille, että Jeesuksen ruumiillinen ylösnousemus oikeasti tapahtui. Se on toki niin outo ja tavallisuudesta poikkeava tapahtuma, että sitä ei voi historian keinoin todistaa. Mutta vastakkaiset selitykset, kuten ruumiin varastaminen haudasta, hallusinaatiot, joukkohauta, valekuolema ja niin edelleen, ovat lähemmän tarkastelun valossa pätemättömiä. Mitään niistä ei voi kriittisen tieteen keinoin osoittaa todeksi tai edes todennäköiseksi. Se, että Jeesuksen ylösnousemus on oikeasti totta, on olennaista. Yhtä tärkeää on se, mikä tuon vallankumouksellisen tapahtuman merkitys on meidän kannaltamme. Usko tarttuu noihin molempiin. Siihen, että Jeesus oikeasti nousi kuolleista, sekä siihen, että mitä se meitä hyödyttää. Jeesuksen ylösnousemuksen merkitys ja hyöty on seuraava. Ensimmäiseksi, Jumala todisti sen kautta, että Jeesus oikeasti on se, joka hän sanoi olevansa, Jumalan poika ja ihmiskunnan syntien sovittaja. Toiseksi, Jeesuksen ruumiillinen ylösnousemus osoittaa, että Jumalalla on valta herättää kuolleet. Tuo sama voima tulee kerran herättämään meidät muutkin ihmiset kuolleista ja antamaan meille uudet, nykyistä paremmat ylösnousemusruumiit. Kolmanneksi, Jeesuksen ylösnousemus on alku Jumalan uudelle luomistyölle. Kerran hän saattaa sen päätökseen. Valtaistuimella istuva lausui, uudeksi minä teen kaiken. Ilmestyskirja 21.5. Jeesuksen ylösnousemus kuolleista saa aikaan, että ruumiimme ylösnousemuksen jälkeen koittaa tulevan maailman elämä, josta Nikean uskontunnustus puhuu. Se ei ole elämää hengellisessä sfäärissä tai pilven reunalla, vaan ruumiillista elämää uudistetussa luomakunnassa. Silloin maan päällä ei enää ole vääryyttä, ei valehtelemista, ei väkivaltaa, ei sotaa, ei syrjäytymistä, ei huumekuolemia, ei luonnon saastuttamista. Tajuamme, että ei niitä nytkään pitäisi olla. Siksi rukoilemme, tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi myös maan päällä niin kuin taivaassa. Jeesuksen ylösnousemus on esimakua siitä, että kerran tuohon rukoukseen vastataan. Pääsiäistä ei voi tieteellä todistaa, koska se silti on totta, siihen kannattaa uskoa ja sitä kannattaa juhlia. Ja tämän pääkirjoituksen oli kirjoittanut kirkkoherramme Sammeli Juntunen.
Piispa Mari Parkkinen vieraili Savonlinnan seurakunnassa. Mikkelin hiippakunnan piispa Mari Parkkinen päätti piispakautensa alussa, että hän vierailee jokaisessa hiippakunnan 36 seurakunnassa. Piispan vierailut eivät ole piispan tarkastuksia, vaan visitaatioita, joiden tavoitteena on tutustua seurakuntien toimintaan ja ihmisiin. Kevääseen 2025 mennessä Parkkinen on ehtinyt käydä jo yli 30 seurakunnassa. Savonlinnan seurakuntaan piispa saapui 8-9. huhtikuuta. Mikkelin tuomiokapituli ja seurakunta aloittavat vierailun suunnittelun yhteistyössä jo keväällä 2024. Piispan toiveena oli tutustua kaupungin ja kuntien edustajiin, luottamushenkilöihin, seurakuntalaisiin ja työntekijöihin seurakunnan kaikilta 7 alueelta. Erityisesti piispaa kiinnosti Savonlinnan seurakunnan hallintomalli ja arjen kokemukset sen toimivuudesta. 2-päiväisen vierailun aikana piispa tapasi Savonlinnan kaupungin sekä Enonkosken, Rantasalmen ja Sulkavan kuntien edustajia. Seurakunnan luottamushenkilöiden kanssa piispa vietti kokonaisen iltapäivän ja työntekijöihin piispa tutustui isossa työntekijäkokouksessa, johon osallistuivat lähes kaikki seurakunnan yli 100 työntekijää. Seurakuntalaisten kanssa vietettyyn seurakuntailtaan saapui yli 80 osallistujaa. Vierailun jälkeen piispa Mari Parkkista ilahdutti seurakunnan ja eri toimijoiden välinen hyvä yhteistyö eri alueilla. Savolainen ilo ja mutkattomuus on upeaa. On ollut ilo kuulla, että täällä on löydetty uusia tapoja kohdata ihmisiä, kuten yhteisöruokailut. Oma identiteetti eri alueilla saa näkyä ja sitä kunnioitetaan. Työntekijöiden ilo ja yhteisöllisyys kosketti, sanoo Mari Parkkinen. Ja sitten tässä on muutama kuva näistä hetkistä. Ensimmäisessä on kapustaukkojen laittaman lounaan aikana piispa tutustui Savonlinnan kaupungin ja Enonkosken kunnan edustajiin. Toisessa kuvassa on tämmöinen teksti, että piispa kannusti luottamushenkilöitä ja työntekijöitä pitämään rohkeasti esillä kaikkea sitä hyvää, mitä kirkko tekee. Seuraavassa on kuva sitten seurakuntaillassa. Kanttorit esittivät musiikkia Olavinlinnan 550-vuotisjuhlan hengessä. Ja viimeisessä kuvassa Mari Parkkisen mukaan visitaatiot ovat vasta alku piispan ja seurakuntien hyvälle yhteistyölle. Kevättalkoot Talvisalossa. Perjantaina 2.5. kello 9.13 ja makkaranpaistoa siellä talkoissa kello 11. Tervetuloa mukaan laittamaan Talvisalon hautausmaa kesäkuntoon yhdessä. Kevättalkoissa haravoidaan ja siivotaan kanervat ja kynttilät pois talven jäljiltä. Talkoot alkavat kello 9 ja talkoolaisille on tarjolla paistettua makkaraa kello 11. Kuitenkin säävaraus, kovalla sateella tai tuulella ei järjestetä talkoita. Haravointitalkoita järjestetään myös seurakuntamme muilla hautausmailla. Seuraa tapahtumakalenteria sivulla savonlinnanseurakunta.fi/tapahtumat. Tervetuloa juhlimaan pääsiäistä yhdessä. Pääsiäisen seudun pitkät pyhät tarkoittavat monelle pitkiä yksinäisiä päiviä. Myös vuotuisten juhlien kaupallisuus voi tuntua vaativalta ja kuormittavalta, jos oma taloudellinen tilanne tai voimavarat eivät riitä yltäkylläisten pitojen laittamiseen. Seurakunnan pääsiäinen tarjoaa jokaiselle iloa, valoa, yhteisöllisyyttä, hyvää ruokaa, siis pääsiäisen riemua. Kaiken kansan pääsiäisjuhla ensimmäisenä pääsiäispäivänä sunnuntaina 20. huhtikuuta. Kello 10 juhlamessu tuomiokirkossa. Messussa liturgina Leena Viitala, Sammeli Juntunen saarnaa. Musiikissa mukana 3 kerran kuoro Katarina Kokkosen johdolla.
Janne Järvensivu rummut ja laulu sekä urkurina Minna Raassina. Messussa kuullaan muun muassa Hendelin Halleluja ja Petri Laaksosen 100 salamaa. Liturgiaa elävöittämässä liikkeen kautta muun muassa Anna Muhonen. Messun toteutuksessa on mukana runsaasti seurakuntamme vapaaehtoisia. Iloinen, värikäs ja soiva pääsiäiskulkue seurakuntakeskukselle tämän messun jälkeen. Maksuton pääsiäislounas seurakuntakeskuksessa. Lounaasta voi maksaa vapaaehtoisen maksun diakoniatyölle. Kirkkokyyti Pääskylahdesta. Lähtö Pääskylahden kirkon pihasta kello 9.30 ja paluu lounaan jälkeen kello 13. Ilmoittautuminen viimeistään maanantaina 14. huhtikuuta. Maanantaista perjantaihin kello 9.12. Puhelimeen 015 576 800. Ja kyyti toteutuu, mikäli ilmoittautuneita on minimissään 5 henkeä. No sitten toisena pääsiäispäivänä on perheiden pääsiäinen, eli maanantaina 21. huhtikuuta. Kello 10 koko seurakunnan alueen yhteinen perhemessu Tuomiokirkossa. Iloinen, kaikenikäisten messu kestää noin 45 minuuttia. Messun jälkeen maksuton lounas seurakuntakeskuksessa. Lounaan jälkeen Nukketeatteri Sananjalan konsertti Aarrijahdissa seurakuntakeskuksen juhlasalissa. Sinne on vapaa pääsy. Minna ja Sasukoira löytävät tyhjän aarrearkun. Mitä sitten tapahtuukaan? Aarrejahdissa konsertti on juonellinen ja hauska musiikillinen matka. Konsertin laulujen teemoina ovat muun muassa olot ja tuntemukset, ystävyys, huolenpito ja kiitollisuus. Kuinka arvokkaita olemmekaan toisillemme ja Jumalalle, korvaamattomia aarteita. Tähän tapahtumaan on kuljetus ennakkoon ilmoittautuneille. Ilmoittautuminen on päättynyt 6. päivä huhtikuuta. Ja vielä muistutuksena maksuton pääsiäislounas sunnuntaina 20. huhtikuuta ja maanantaina 21. huhtikuuta. Nukketeatteri Sananjalan konsertti Aarrejahdissa maanantaina 21. huhtikuuta. Päiväkerhoihin ilmoittautuminen on nyt käynnissä. Hae päiväkerhoon toimintakaudelle syksy 2025-kevät 2026. 3-6-vuotiaiden päiväkerhossa liikutaan, leikitään, askarrellaan, luetaan, syödään eväät ja vietetään hartaushetki. Kerhot kokoontuvat kerran viikossa, 2,5 tuntia kerrallaan. Kerhopaikat. Enonkoski, Kellarpelto, Kerimäki, Pihlajaniemi, Punkaharju, Rantasalmi, Savonlinnan keskusta, Savonranta, Sulkava ja Sulkavan Lohilahti. Hae päiväkerhoon 4. toukokuuta 2025 mennessä. Osoitteessa savonlinnanseurakunta.fi/paivakerhot. Haku koskee niin uusia kuin jatkavia kerholaisia. Kerhoihin otetaan 31. heinäkuuta tänä vuonna siihen mennessä 3 vuotta täyttäneet. Kerhojen alkaminen riippuu ilmoittautuneiden määrästä. Hakemukset käsitellään toukokuun aikana ja kerho on maksuton. Lisätiedot maanantaista perjantaihin kello 9.15 puhelimessa 044 776 8021. Ja siis tarjonta on maksutonta 3-6-vuotiaille. Kesän kerhot ja retket lapsille ja perheille. Kesäkerho 1-2 päättäville Savonlinnassa. Kerho kokoontuu maanantaista perjantaihin
2.–13. kesäkuuta kello 9.15 Savonlinnan seurakuntakeskuksella Kirkkokatu 17. Kesäistä puuhailua sisällä ja ulkona sekä turvallista yhdessäoloa. Mukana lastenohjaajat. Hinta 5 euroa päivältä ja sisältää lounaan ja välipalan. Laskutetaan osallistumispäivien mukaan. Ilmoittautuminen 18. toukokuuta mennessä nettiosoitteessa savonlinnan.lapsityö@evl.fi tai puhelimitse 044 776 8021. Ja huomioitava on, että paikkoja on rajoitetusti ja ne täytetään ilmoittautumisjärjestyksessä. Kesäkerho 3–6-vuotiaille Lohilahdella. Kerho kokoontuu Leppiksessä, Lohirannantie 6. Perjantaina 6. kesäkuuta ja perjantaina 13. kesäkuuta kello 9–11. Lisätiedot Hanna puhelimesta 0400 475 132. Maksuton maatilaretki vanhaan Mannilaan ja Hepokatin kotieläinpihaan torstaina 5. kesäkuuta kello 10–12. Bussi kello 9.15 Savonlinnan seurakuntakeskukselta. Kyytiin voi tulla Anttolasta. Omat eväät. Paikalle voi tulla myös omalla kyydillä. Ilmoittautuminen maanantaina 26. toukokuuta mennessä. Nettiosoitteessa savonlinnanseurakunta.fi kautta lasten kesätoiminta. Lisätietoja saa Marja Mustoselta puhelimesta 040 865 5653. Maatilaretki Iijoen luomutilalle torstaina 12. kesäkuuta kello 9.30. Retki omin kyydein Iijoen luomutilalle Iijärventie 90A Sulkava. Tarjoilua ja lisätiedot Hannalta puhelin 0400 475 132. Perheiden kesäpäivät. Kerimäki Tavisalo Kesäkodintie 32. Tiistaina 3. kesäkuuta kello 10–13 ja tiistaina 10. kesäkuuta kello 16.30–19.30. Mahdollisuus saunoa ja uida. Tarjolla kahvia, teetä, mehua sekä grillimakkaraa. Ota lisäksi omia eväitä. Ei ennakkoilmoittautumista. Enonkoski, seurakuntatalo, Kirkkotie 2. Perjantaina 6. kesäkuuta kello 10–13. Ruokatarjoilu. Ilmoittautuminen 3. kesäkuuta mennessä Maijulle puhelin 044 458 0532 kautta maiju.herttuainen@evl.fi. Ilmoita aikuisten ja lasten lukumäärä, lasten ikä ja erityisruokavaliot. Punkaharju seurakuntatalo, Oikotie 10, tiistaina 17. kesäkuuta kello 9.30–12. Ruokatarjoilu. Ilmoittautuminen 9. kesäkuuta mennessä Merjalle puhelin 050 310 0195 tai merja.hakliin@evl.fi ja ilmoita aikuisten ja lasten lukumäärä, lasten ikä sekä erityisruokavalio. Hirvaslahden leirikeskus, Kesäkodikatu 16. Tiistaina 17. kesäkuuta kello 15–19. Mahdollisuus saunoa ja uida. Tarjolla kahvia, teetä, mehua ja pikkupurtavaa. Huomio, ota lisäksi omat makkarat ja eväät. Ei ennakkoilmoittautumista. Nämä olivat siis perheiden kesäpäivät. Sitten puistopopparit.
Supersuositut puistopopparit jatkuvat taas kesällä. Tervetuloa leikkimään ja ulkoilemaan. Säänmukainen vaatetus ja omat eväät mukaan. Tarjolla kahvia, mehua ja popcornia. Ja seuraavissa paikoissa. Rantasalmi, leikkipuisto, maanantaina 2. kesäkuuta ja 9. kesäkuuta kello 9.30–11.30. Osoite on Koulutie 5. Sadesäällä Kirkkorinteellä. Miekkoniemi, Vetehisen kadun leikkipaikka. Tiistaisin 3. kesäkuuta ja 10. kesäkuuta kello 9.30–12. Vetehisen katu. Savonlinnan keskustassa Pikku Kakkosen leikkipuistossa keskiviikkona 4.6. ja 11.6. kello 9.30–12. Erik Laxmannin puistotie. Pihlajaniemellä Kalastajakylän liikuntapuisto torstaina 5. kesäkuuta kello 9.30–12. Onkimiehen katu 26. Sulkavalla Alinanniemen leikkipuisto torstaina 5. kesäkuuta kello 9.30–11.30. Osoitteessa Alanteentie 44. Sadesäällä seurakuntatalolla. Kerimäellä Kirkkorannan liikuntapuisto torstaina 5. kesäkuuta ja 12. kesäkuuta kello 10–11.30. Kerimäen tie 1. Ja Kellarpellossa Everlahden leikkipaikka torstaina 12. kesäkuuta kello 9.30–12. Everlahden tie 19. Ja nämä olivat siis puistopopparit. Ja vielä nettiosoitteet savonlinnanseurakunta.fi kautta lasten kesätoiminta ja Facebookissa facebook.com kautta Savonlinnan seurakunnan varhaiskasvatus. Mistä löytyy pääsiäisen ilo? Millä mielellä sinä valmistaudut pääsiäisen viettoon? Mitä voi tehdä, jos vuotuiset juhlat alkavat jo väsyttää? Sammeli Juntunen pohtii pääsiäisen perinteitä ja juhlimisen pakosta vapautumista. Monet juhlapyhiin liittyvät perinteet juontavat juurensa vertauskuvista, jotka jo muinoin on liitetty kristillisen juhlan sanomaan. Pääsiäisenä esimerkiksi koristellaan tyhjäksi puhallettuja kananmunia. Ne ovat vertauskuva Kristuksen tyhjästä haudasta. Niissä on kalkkikuori. Vastaavasti Kristuksen hauta oli kaivettu kiviseen kallioon. Pääsiäismuna voi olla vertauskuva toisellakin tavalla. Kalkkisen kuoren sisällä on elämä, joka puhkeaa esiin, kun tipu putkahtaa sieltä. Vastaavalla tavalla elämä voitti kuoleman Kristuksen ylösnousemuksessa. Tiput ja munat ovat kuitenkin alkaneet elää pääsiäisen kuvastossa omaa elämäänsä, ja samalla voi unohtua se, minkä vertauskuvia ne ovat. Korvaako vertauskuva varsinaisen sisällön? Ilmiö, jossa kristillisen juhlan vertauskuva korvaa sen varsinaisen sisällön, on kulttuurissamme hyvin vanha. Melkein jokaiselle juhlalle oli Suomessa käynyt näin jo keskiajalla. Esimerkiksi Tapaninpäivän merkittävämmäksi asiaksi muodostuivat niin sanotut Tapanin ajelut, koska jostain syystä juhlan päähenkilö, marttyyri Stefanos, oli identifioitu hevosmiesten suojelupyhimykseksi. Laskiaisena olennaista oli mäenlaskupulkalla, ilmeisesti siksi, että sana laskiainen tuo mieleen laskemisen. Laskiaisena mäkeä laskettaessa piti huutaa pitkiä pellavia, koska se kuulemma toi seuraavana kesänä hyvän pellavasadon. Tätä lapsille opetettiin koulussa laskiaisesta vielä minun kouluaikoinani, vaikka silloin kenelläkään ei ollut enää mitään suhdetta pellavan kasvatukseen. Mikä todella tekee juhlasta erityisen? Kyseistä ilmiötä, jossa vertauskuva korvaa asian, voi seurata eräänlainen pakko.
Ajattelemme, että juhlapäivän pitää olla erityinen. Ja erityinen siitä saadaan noudattamalla markkinavoimien neuvoja siitä, mitä pääsiäistä varten pitää ostaa. Ohjeet perustuvat siihen, että vertauskuvat ottavat niskalenkin asiasta. Jollain pääsiäinen pitää kuitenkin täyttää, ja mainosten vyöryttämät suklaamunat, suklaapuput, tiput ja rairuoho ja passa ja hienot lammasruuat ja niille sopivat punaviinit saavat toimia kaivattuna täytteenä. Tästä voi olla iloa, mutta siitä voi olla myös haittaa. Pääsiäisestä voi tulla pakkopullaa, niin kuin joulusta on monelle jo tullut. Pakkopullasta ei ole iloa, sillä tiput ja puput ovat sisällöltään tyhjiä. Ei niiden varaan voi rakentaa aitoa juhlamieltä. Kuori esiin pääsiäisen aito ilo. Mikä avuksi? Se, että löydämme sen asian, jonka vertauskuvia pääsiäiseen liitetyt tavat ovat. Kuorimme asian esiin vertauskuvan alta. Ei suklaamuna ole olennainen, vaan se, että Kristuksen hauta on tyhjä. Ei lammaspaisti ole se juttu, vaan se, että Kristus uhrattiin ristillä, jotta me saisimme syntimme anteeksi, löytäisimme Jumalan ja saisimme elämän tarkoituksen. Kun näin tekee kaikkien hössötysten kohdalla, vapautuu pakkopullasta. Tyhjältä tuntuvat perinteet ovatkin viittauksia johonkin paljon tärkeämpään ja suurempaan. Tätä ei kuitenkaan tarvitse pohtia yksin, siksi on olemassa seurakunta. Yksi seurakunnan tärkeimmistä tehtävistä on auttaa löytämään aito Jumalan työ meidän hyväksemme. Se vapauttaa meidät kaupallisen juhlimisen pakosta. Kristus on noussut kuolleista ja tänäkin pääsiäisenä voimme kokoontua riemuitsemaan siitä yhdessä. Näin kirjoitti kirkkoherramme Sammeli Juntunen. Tervetuloa siis juhlimaan pääsiäistä yhdessä. Ja tästä kaiken kansan pääsiäisjuhlaohjelmistahan kerrottiin jo aiemmissa artikkeleissa. Mennään sitten hiljaisen viikon ja pääsiäisen tapahtumiin. Enonkosken kappeliseurakunta. Sunnuntaina 13. huhtikuuta kello 16 palmusunnuntain ilta Jumalanpalvelus kirkossa. Maanantaina 14. päivä huhtikuuta keskiviikko 16. päivä huhtikuuta kello 18 ahtisaarnat kirkossa. Torstaina 17. päivä huhtikuuta kello 18 kiirastorstain messu kirkossa. Perjantaina 18. päivä huhtikuuta kello 10 pitkäperjantain Jumalanpalvelus myöskin kirkossa. Sunnuntaina 20. päivä huhtikuuta kello 10 ensimmäisen pääsiäispäivän messu kirkossa ja maanantaina 21. päivä huhtikuuta kello 13 messu Enonkosken luostarissa. Ja sitten Kerimäen kappeliseurakunta. Sunnuntaina 13. huhtikuuta kello 10 palmusunnuntain messu talvikirkossa. Torstaina 17. päivä huhtikuuta kello 13-15 pääsiäiskahvit kakkukaauksessa. Seurakunta tarjoaa pullakahvit. Mukana luottamushenkilöitä ja työntekijöitä. Torstaina 17. päivä huhtikuuta kello 18 kiirastorstain iltamessu talvikirkossa. Perjantaina 18. päivä huhtikuuta kello 10 pitkän perjantain Jumalanpalvelus isossa kirkossa. Sunnuntaina 20. päivä huhtikuuta kello 10 ensimmäinen pääsiäispäivän messu talvikirkossa. Ja sitten Punkaharjun kappeliseurakunta. Sunnuntai 13. päivä 4. kello 10 palmusunnuntain messu kirkossa. Tiistaina 15. päivä huhtikuuta kello 17 ja 18 pääsiäispolkunäytös seurakuntatalolla.
Torstaina 17. päivä huhtikuuta kello 18 Kiirastorstain messu kirkossa. Mukana Tuomas Kvartetti. Perjantaina 18. päivä huhtikuuta kello 10 pitkäperjantain jumalanpalvelus kirkossa. Samoin sunnuntaina 20. päivä huhtikuuta kello 10 ensimmäisen pääsiäispäivän messu kirkossa. Sitten Rantasalmen kappeliseurakunta. Sunnuntai 13. päivä huhtikuuta kello 16 palmusunnuntain messu kirkossa. Torstaina 17. päivä huhtikuuta kello 18 kiirastorstain messu myöskin kirkossa. Perjantaina 18. päivä huhtikuuta kello 10 pitkäperjantain jumalanpalvelus kirkossa. Ja lauantaina 19.4. kello 22 pääsiäisyön messu kirkossa. Ja sunnuntaina 24. kello 10 ensimmäisen pääsiäispäivän messu myöskin kirkossa. Sitten Savonlinnan tuomiokirkkoseurakunta. Sunnuntai 13.4. kello 10 palmusunnuntain messu tuomiokirkossa. Sunnuntai 13.4. kello 16 English Service at Savonlinnan seurakunta kappelikahvio. Edelleen sunnuntaina 13.4. kello 18 Savonlinnan orkesteri kohti suurta palmusunnuntaita konsertti tuomiokirkossa. Liput ovelta tai ennakkoon nettilippu.fi 25 € aikuisilta ja 23 € eläkeläisiltä, 15 € lapset ja opiskelijat. Ja maksimissaan 12-vuotiaat lapset pääsevät maksutta. Maanantaina 14. päivä huhtikuuta kello 18 hiljaisen viikon iltakirkko tuomiokirkossa. Tiistaina 15. päivä huhtikuuta kello 16.30 viittomakielinen ehtoollishartaus seurakuntakeskuksen kappelikahviossa. Samoin tiistaina 15. päivä huhtikuuta kello 18 hiljaisen viikon tekstejä ja urkumusiikkia Talvisalon kappelissa. Keskiviikkona 16. päivä huhtikuuta kello 18 hiljaisen viikon iltakirkko tuomiokirkossa. Torstaina 17. päivä huhtikuuta kello 18 kiirastorstain messu tuomiokirkossa. Mukana Savonlinnan gospelkuoro. Perjantai 18. päivä huhtikuuta kello 10 pitkäperjantain jumalanpalvelus tuomiokirkossa. Lauantaina 19. päivä huhtikuuta kello 23 pääsiäisyön messu tuomiokirkossa. Sunnuntaina 20. päivä huhtikuuta kello 10 ensimmäisen pääsiäispäivän messu tuomiokirkossa. Kaiken kansan pääsiäisjuhla seurakuntakeskuksessa sen jälkeen. Sunnuntai 20. päivä 4. kello 13 ensimmäisen pääsiäispäivän messu Oravissa. Maanantaina 21. päivä huhtikuuta kello 10 perhemessu ja tapahtuma tuomiokirkko ja seurakuntakeskus. Maanantaina 21. päivä huhtikuuta kello 14 Händelin Messias-konsertti tuomiokirkossa. Mukana Vilja Riutamaa sopraano, Tiina Sinkkonen altto, Matti Turunen basso ja Erik Rudolf Söderström piano. Elisa Solasaari viulu ja Messias-juhlakuoro Sulkavan gospel, Enonkoski gospel ja Oro gospel. Ja lukijana Timo Huttula. Tilaisuuteen on vapaa pääsy, käsiohjelma 10 €. Savonrannan kirkkopiiri. Sunnuntai 13. päivä huhtikuuta kello 13 palmusunnuntain messu kirkossa. Torstaina 17. päivä huhtikuuta kello 18 kiirastorstain messu kirkossa.
Perjantaina 18. päivä huhtikuuta kello 10 pitkäperjantain Jumalan palvelus myös kirkossa. Ja sunnuntaina 20. päivä huhtikuuta kello 13 ensimmäisen pääsiäispäivän messu kirkossa. Sulkavan kappeliseurakunta. Sunnuntaina 13. päivä huhtikuuta kello 10 palmusunnuntain messu seurakuntatalolla. Siellä on Gospel Sulkava ja Gospel Enonkoski mukana ja tilaisuudessa myös kirkkokahvit. Torstaina 17. päivä 4. kello 15 kiirastorstain messu Lohikosken kirkossa. Samoin torstaina 17. päivä 4. kello 18 kiirastorstain messu Sulkavan kirkossa. Perjantaina 18.4. kello 10 pitkäperjantain Jumalan palvelus Sulkavan kirkossa. Lauantaina 19. päivä huhtikuuta kello 22 pääsiäisyön gospelmessu Sulkavan kirkko ja mukana Gospel Enonkoski ja Gospel Sulkava. Ja sitten vielä maanantaina 20. päivä huhtikuuta kello 13 ensimmäisen pääsiäispäivän messu Lohikosken kirkossa. Ahtisaarnat Enonkoskella. Mikä ahti? Ahti on lähtöisin latinan kielen sanasta actus, joka tarkoittaa näytöstä. Keskiajalla se tarkoitti ennen kaikkea kärsimysnäytelmän osaa. Ja siis ahtisaarnat Enonkoskella. Ahtisaarnat on vuosisatainen perinne jakaa kärsimyshistoriaa eri päiville hiljaisen viikon aikana. Ahtiteksteissä maanantaihin kuuluvat Jeesuksen rukous Getsemanessa, hänen vangitsemisensa ja Pietarin kieltäminen. Tiistaihin Jeesuksen tutkiminen neuvoston, Pilatuksen ja Herodeksen edessä ja keskiviikkoon hänen tuomitsemisensa ja viemisensä Golgatalle. Jeesuksen ristin kuolema ja hautaaminen kuuluvat pitkään perjantaihin. Ehtoollisen asettaminen, joka sisältyy ensimmäiseen ahtiin, kuuluu kiirastorstaihin. Ahtisaarnat Enonkosken kirkossa seuraavasti pappina Tero Tyni. Maanantaina 14. huhtikuuta kello 18 toinen ahti. Tiistaina 15. huhtikuuta kello 18 kolmas ahti. Keskiviikkona 16. huhtikuuta kello 18 neljäs ahti. Ja torstaina 17. huhtikuuta kello 18 kiirastorstain messu. Perjantaina 18. huhtikuuta kello 10 pitkäperjantain Jumalan palvelus. Ja kerrotaan vielä, että Enonkosken kirkko rakennettiin vuonna 1886. Kirkon on suunnitellut Magnus Schärfbeck. Meditatiivinen valokuvaushaaste. Miten minä näen pääsiäisen? Meditatiivinen valokuvaus on valokuvaamista, jossa keskitytään tietoiseen läsnäoloon. Uppoudutaan hetkeen ja havainnoidaan ympäristöä ilman kiirettä ja suorituspaineita. Kamera toimii välineenä keskittymiselle ja syvemmälle yhteydelle. Tärkeintä ei ole täydellisen onnistunut kuva, vaan matka, jonka mieli kulkee. Meditatiivinen valokuvaushaaste kutsuu kertomaan, miten sinä näet pääsiäisen. Kerimäen kappeliseurakunnan aluekappalainen Sanni Rissanen on opiskellut meditatiivista valokuvausta Hiljaisuuden ystävät ry:n järjestämällä kurssilla. En oikein osaa antaa tarkkaa määrettä sille, mitä meditatiivinen valokuvaus on, koska se on samaan aikaan monia eri asioita, ja kuitenkin vain valokuvausta, Sanni pohtii. Se on tapa katsoa ympäristöään. Se on jonkin sellaisen näkemistä, joka vaatii tietynlaisen hetken, mielentilan ja pysähtymisen havainnoimaan ympäristöä ja omaa sisintä. Parhaimmillaan kuvatessa humpsahtaa johonkin kummalliseen kaninkoloon, tunteeseen, selittämättömään olotilaan, jossa on rauha itsensä, ympäristönsä ja monen muun asian kanssa.
Tavoitteena ei ole täydellinen valokuva. Kuvien ottaminen ei ole meditatiivisen valokuvauksen pääasia. Kuva itsessään ei ole niin olennainen kuin se kaikki, mitä siihen liittyy. Siksi kuvan ei tarvitse olla teknisesti täydellinen, aseteltu, harkittu, viimeistelty kokonaisuus, jossa horisontti on suorassa ja kaikki tip-top. Leivänmurut pöydällä, koiran kuono kuvan kulmassa, hämähäkin seitti pesemättömien ikkunoiden välissä talven jäljiltä. Nämä ovat kaikki yksityiskohtia, joita ei tarvitse siivota pois, jotta kuva olisi onnistunut, Sanni kertoo. Valokuvaushaaste kutsuu yhteiselle matkalle. Miten näen pääsiäisen on Sanni Rissasen suunnittelema meditatiivisen valokuvauksen haaste, joka alkaa kiirastorstaina ja päättyy pääsiäissunnuntaina. Haasteeseen voi osallistua Savonlinnan seurakunnan Facebook-sivulta löytyvässä tapahtumassa. Julkaisemme kaikkina päivinä evankeliumitekstin ja sen pohjalta kirjoitetun Hajatelmien seurauksena syntyy kuva, joka rakentuu meditatiivisen valokuvauksen perusteiden ympärille, Sanni kertoo. Haasteeseen voi liittyä jakamalla oman kuvansa Facebook-tapahtumassa. Pääsiäisen matka on täynnä erilaisia vaiheita, alkaen illallisesta, rukouksesta, väsymyksestä ja petoksesta, jatkuen syytösten kautta tuomioon ja kuolemaan. Hiljaisuuden, pelon ja hätäännyksen, jonkinlaisen voimattomuuden ja syyllisyydenkin kautta noustaan kuitenkin valtavaan iloon ja riemuun. Kuolema on voitettu ja Kristus elää, Sanni kertoo. Lähde mukaan kokeilemaan, voisitko sinä löytää pääsiäisen tänä vuonna vähän eri tavalla, kuvien kautta. Voit kuvata puhelimella tai kameralla. Kaikki käy, kunhan katselet ympärillesi avoimin mielin ja käännät myös katsetta itseesi. Mitä sinä näet ja miten sinä sen näet. Ja tule mukaan facebook.com/Savonlinnan seurakunta. Tule mukaan valokuvaushaasteeseen vielä kerraten. Ensiksi liity osallistujaksi tapahtumaan meditatiivinen valokuvaushaaste sivulla facebook.com/Savonlinnan seurakunta. Ja toiseksi, haaste käynnistyy kiirastorstaina. Pohdiskele tekstejä ja ota kuvia. Ja kolmanneksi, jaa oma kuvasi kommenttina päivän julkaisuun. Näin otat kuvan. Meditatiivisen valokuvaamisen kuuluu tapahtua mieliavoinna, vailla tulkintoja. Lue päivän teksti, anna sen herättää sinussa tunteita ja ajatuksia. Katsele ympärillesi kiinnostuen siitä, mitä näet, ihmetellen sitä, mitä koet. Kun itse olet valmis, ota kuva. Kuvaamista voi kokeilla eri kulmista, eri valaistuksissa. Kuvaa saa muokata. Elämän menot ja ensiksi kastetut. Viikko 7. Pyry Eetu Iivari Hämäläinen sulkava. Viikko 8. Mikael Oliver Santeri Matikainen. Emil Antero Silventoinen Punkaharju. Viikko 9. Roosa Aino Amanda Soininen. Hertta Iida Maria Makkonen Enonkoski. Viikko 10. Runo Kaamos Juhani Haasanen. Eeli Ilmari Piilman. Viikko 11. Mio Veikka Joakim Larinen. Toivo Aatto Ilmari Litmanen. Aino Viola Kyllikki Nykänen Kerimäki. Eino Aatos Olavi Rossilahti. Viikko 12. Heta Alva Elise Kokkonen Rantasalmi. Aino Mikaela Makkonen. Otso Armas Reponen Punkaharju. Sulo Jouko Hermanni Tiainen Kerimäki. Viikko 13. Jasmiin Ronja Sofia Kolehmainen. Timi Touko Mikael Tolvanen.
Eino Viljami Voutilainen, Rantasalmi. Aino Elsa Emilia Kontiainen, Rantasalmi. Elämän menot, kuolleet. Viikko 7. Iines Liisa-Maria Sallinen, 98 vuotta. Helve Unelma Haimi, 94 vuotta. Saila Marjatta Sirenne, 92 vuotta. Unto Kalervo Tynkkynen, 90 vuotta. Oiva Tuunanen, 89 vuotta, Kerimäki. Rauni Annikki Nissinen, 88 vuotta, Rantasalmi. Seija Riitta Touru, 88 vuotta, Rantasalmi. Ritva Unelma Virkki, 87 vuotta. Erkki Olavi Kosonen, 85 vuotta. Sulo Reino Armas Roiha, 85 vuotta. Airi Annikki Saunisto, 84 vuotta. Osmo Antero Tulilahti, 78 vuotta, Rantasalmi. Jorma Tapio Ruuskanen, 76 vuotta, Punkaharju. Antti Kalevi Turtiainen, 76 vuotta, Punkaharju. Viikko 8. Aira Ingeborg Stolt, 98 vuotta. Elli Ester Huiskonen, 96 vuotta, Sulkava. Rauni Ester Pesonen, 93 vuotta. Else Anita Hellevi Mikkonen, 92 vuotta, Sulkava. Raimo Johannes Mutikainen, 92 vuotta, Kerimäki. Viljo Päiviö Sairanen, 91 vuotta, Kerimäki. Ulla Margit Juuti, 90 vuotta. Raimo Uuras Niiranen, 90 vuotta. Leila Annikki Kankkunen, 83 vuotta. Laila Annikki Mutikainen, 83 vuotta. Erkki Aulis Rasanen, 81 vuotta. Auni Seppänen, 81 vuotta, Punkaharju. Vesa Anselm Hukkanen, 74 vuotta. Hemmo Sakari Loikkanen, 71 vuotta, Savonranta. Seija Annikki Reinikainen, 66 vuotta, Rantasalmi. Viikko 9. Aune Maria Haverinen, 94 vuotta, Enonkoski. Matti Antero Silvennoinen, 92 vuotta. Risto Tapio Tarvainen, 90 vuotta, Enonkoski. Jorma Alppi Kalevi Kajanto, 90 vuotta. Seppo Oskari Käyhkö, 90 vuotta, Savonranta. Helga Kyllikki Tynkkynen, 89 vuotta, Rantasalmi. Aune Inkeri Kero, 89 vuotta. Matti Kalevi Kokkonen, 85 vuotta. Klaas Otto Vasenius, 85 vuotta. Erkki Juhani Luostarinen, 85 vuotta. Viena Iiris Kaskinen, 84 vuotta. Markku Olavi Honkanen, 81 vuotta, Punkaharju. Anni Marjatta Keränen, 80 vuotta, Enonkoski. Irma Tuulikki Metsälä, 79 vuotta. Keijo Matti Antero Kettunen, 77 vuotta. Pauli Sulo Jaatinen, 66 vuotta, Punkaharju. Anne Mari Amalia Heiskanen, 58 vuotta. Merle Mourujärvi, 53 vuotta, Rantasalmi. Viikko 10. Esko Kalervo Viiansuo, 94 vuotta. Maire Annikki Riikonen, 92 vuotta. Vappu Ester Tiainen, 92 vuotta. Ritva Helena Kapanen, 81 vuotta, Kerimäki. Kauko Juhani Kainulainen, 73 vuotta, Savonranta. Henry Pekka Juhani Paakkunainen, 73 vuotta.
Tuula Irmeli Tiilikainen, 70 vuotta. Tarja Tellervo Malkki, 64 vuotta. Vesa Tapio Rinkinen, 59 vuotta, Kerimäki. Viikko 11. Helmi Suleima Huittinen, 90 vuotta. Eila Elisabeth Malinen, 90 vuotta, Kerimäki. Terho Armas Ensio Käyhkö, 88 vuotta, Kerimäki. Terho Eelis Seppänen, 88 vuotta, Punkaharju. Saara Maria Kupiainen, 86 vuotta, Kerimäki. Jouko Kustaa Miettinen, 78 vuotta. Helina Anneli Tynkkynen, 72 vuotta. Seppo Kalevi Lyytikäinen, 71 vuotta, Rantasalmi. Pekka Erkki Sorjonen, 63 vuotta. Juha Tapio Liflander, 58 vuotta. Kimmo Markus Kolehmainen, 52 vuotta. Viikko 12. Pentti Kalevi Lyytikäinen, 96 vuotta, Enonkoski. Aune Onerva Tiainen, 92 vuotta. Tauno Kalevi Teittinen, 91 vuotta. Keijo Kalevi Kinnunen, 90 vuotta, Kerimäki. Martta Annikki Paakkunainen, 88 vuotta, Enonkoski. Veikko Kalevi Reponen, 88 vuotta, Sulkava. Pauli Antero Hyvönen, 87 vuotta, Rantasalmi. Veijo Ilmari Hämäläinen, 87 vuotta, Punkaharju. Leena Anneli Laurio, 87 vuotta. Anja Kaarina Mikkonen, 87 vuotta. Reino Johannes Uimonen, 84 vuotta. Vesa Erik Päiviö Laukkanen, 78 vuotta. Kirsti Hellen Kaarina Kemppainen, 76 vuotta, Rantasalmi. Raija-Leena Peippo, 67 vuotta. Pekka Antero Siitonen, 65 vuotta. Veli Matti Ilmari Miettinen, 58 vuotta, Sulkava. Ja viikko 13. Anneli Karvanen, 97 vuotta. Leena Inkeri Pajunen, 95 vuotta. Leena Kyllikki Laurio, 88 vuotta, Enonkoski. Eila Onerva Molari, 85 vuotta. Leena Marjatta Kiljunen, 84 vuotta, Sulkava. Matti-Pekka Juhani Kiljunen, 77 vuotta. Eila Anneli Hirvonen, 75 vuotta, Kerimäki. Pekka Juhani Sarposuo, 74 vuotta. Riitta Paula Hellevi Snell, 73 vuotta, Kerimäki. Sitten aiheesta kirkon ympäristödiplomi ja otsikolla kohtuullisuus, kiitollisuus ja vastuullisuus. Ympäristödiplomi on Suomen evankelis-luterilaisen kirkon ympäristöjärjestelmä. Diplomi auttaa seurakuntia toteuttamaan ympäristövastuuta kaikessa toiminnassaan. Kirkkohallitus myönsi helmikuussa Savonlinnan seurakunnalle ympäristödiplomin ajalle 13. helmikuuta 2025–12. helmikuuta 2030. Diplomin vaatimukset täyttävät ympäristöohjelma näkyy jo seurakunnan toiminnassa monilla tavoilla. Ympäristödiplomin hakeminen kesti yli vuoden ja työssä oli mukana laaja joukko työntekijöitä ja luottamushenkilöitä. Hakuprosessin aluksi seurakunnassa suoritettiin ympäristökatselmus, jossa toiminnan ympäristövaikutukset arvioitiin yli 100 kriteerin perusteella. Katselmuksessa selvitettiin muun muassa jätehuoltoa ja kiertotalouden toteutumista, keittiöiden toimintaa, tilojen käyttöä, kiinteistöjen energiatehokkuutta ja puhtaanapitoa, hautausmaiden hoitoa, metsien suojelutoimenpiteitä ja sertifiointia
sekä ympäristökasvatuksen toteutumista. Seurakunnalla on päivittäin toimintaa 7 alueella ja huolehdittavanaan yhteensä yli 100 kiinteistöä, 16 hautausmaata ja yli 4000 hehtaaria metsää. Ympäristökatselmus on tämän kokoisessa seurakunnassa iso prosessi, kertoo seurakunnan ympäristövastaava talousjohtaja Heli Muhonen. Katselmuksen suorittamisessa asiantuntijana toimi TM Anssi Almgren. Asiantuntija antoi arvokkaita neuvoja ja auttoi katselmuksessa mukana olleita työntekijöitä keskittymään olennaiseen. Katselmuksen tekeminen kesti yhteensä noin puoli vuotta, jonka jälkeen siinä havaittujen kehittämistarpeiden perusteella laadittiin ympäristöohjelma vuosille 2025–2030. Auditointi vahvisti uskoa omaan osaamiseen. Mikkelin hiippakunnan määräämät auditoijat kävivät arvioimassa seurakunnan ympäristöohjelman joulukuussa 2024. Mari Ylönen ja Marjaana Sävilammi tutustuivat kiinteistöihin, hautausmaihin, työntekijöihin ja luottamushenkilöihin Savonlinnassa, Punkaharjulla ja Kerimäellä. Ja lisäksi Savonrannan kirkkopiirin työntekijöitä haastateltiin etäyhteyksin. Heli Muhosen mukaan auditointi oli hyödyllinen kokemus. Auditoijilta saamamme palautteen mukaan ympäristöasioista vastaavat työntekijät osasivat kertoa ympäristökysymyksistä asiantuntevasti. Ympäristötyön merkitys oli heidän mielestään sisäistetty ja asiat tulivat sydämestä. Erityiset kiitokset seurakunta sai metsien hyvästä hoidosta ja runsaasta suojelusta. Uusi ympäristöohjelma näkyy jo seurakunnan toiminnassa monilla tavoilla. Ohjelman avulla havaitsemme ympäristövaikutukset yksityiskohtaisemmin ja se tarjoaa työkalut ympäristötyön jatkuvaan kehittämiseen, kertoo Heli Muhonen. Ympäristötyöllä on pitkät perinteet. Savonlinnan seurakunnassa ympäristötyötä on tehty tavoitteellisesti jo pitkään ja monia ympäristön kannalta hyviä toimintatapoja on noudatettu vuosia ennen diplomin hakuprosessia. Olemme esimerkiksi onnistuneet vähentämään jätteiden määrää vuosina 2022–2023 69,48 tonnista 60,98 tonniin, vaikka laskelmaan on tuolla ajalla tullut mukaan Sulkavan kappeliseurakunta. Kiinteistöjen energiatehokkuuden ja uusiutuvan energian käytön suhteen on tehty jatkuvaa työtä ja seurakunnan yli 100 kiinteistöstä enää 2 on öljylämmitteisiä. Niidenkin osalta suunnitellaan jo öljylämmityksestä luopumista. Hakuprosessi ja sen myötä saatu ympäristödiplomi ovat Muhosen mukaan kuitenkin vain välietappi. Työ tärkeän asian hyväksi ei lopu tähän, se jatkuu edelleen joka päivä. Mikä on muuttunut ympäristödiplomin myötä? Tästä saadaan vähän henkilöstön kannanottoja, työntekijöiden kokemuksia. Tavoitteena kemikaalikuormituksen pienentäminen. Suntion vahtimestari Katja Nousiaisen mukaan ympäristöasiat olivat kunnossa jo ennen diplomia. Siivouksessa käytetään tiivisteitä ja kaikissa kiinteistöissä kierrätetään. Isoimpia muutoksia on käytäntöjen yhtenäistäminen koko seurakunnan alueella. Tavoitteenamme on, että kaikissa kiinteistöissä siirrytään käyttämään samoja siivouskemikaaleja, jolloin on mahdollista tiputtaa käytettävien kemikaalien määrä jopa vain 10 eri aineeseen koko seurakunnassa. Tämä vähentää kemikaalikuormitusta merkittävästi. Veden käytön vähentäminen ja koneiden käytön lisääminen siivouksessa ovat myös ympäristön kannalta tärkeitä tekoja. Nousiainen laati oman työnsä ohessa ympäristödiplomin kriteereissä vaaditut käyttöturvallisuustiedotekansiot kaikkiin seurakunnissa käytössä oleviin kemikaaleihin. Ja sitten varhaiskasvatuksen puolelta. Leikin ja ilon kautta.
Varhaiskasvatuksessa ympäristökasvatuksella on pitkät perinteet. Kierrätystä tehdään muun muassa askartelumateriaaleissa ja kaikissa kerhotiloissa on toimivat jätteen lajitteluastiat. Lapset osaavat lajitella hienosti ja oikean astian löytäminen roskalle on heille hauska leikki, kertovat lastenohjaajat Karoliina Leander ja Tarja Miikki. Kerhoissa on usein tarjolla välipalaa ja ruokahävikkiä torjutaan laittamalla esille sopivasti ruokaa. Lasten kanssa keskustellaan siitä, että ruokaa otetaan lautaselle sen verran kuin jaksaa syödä ja otetaan sitten lisää. Vuoden kierto kulkee mukana kerhojen hartauksissa ja ohjelmassa ja monet käytöstä poistetut materiaalit saavat uuden elämän pienten askartelijoiden käsissä. Ympäristöohjelma vuosille 2025-2030. Tässä on poimintoja ympäristöohjelmasta. Koko ohjelma löytyy osoitteesta www.savonlinnanseurakunta.fi/ympäristödiplomi. Teemme seurakunnan päästövähennysohjelman vuosien 2025-2027 aikana ja olemme hiilineutraali seurakunta vuonna 2030. Lisäämme ympäristömerkittyjen tuotteiden sekä uusio- ja kierrätystuotteiden määrää vähintään 5 tuotteella per vuosi. Lisäämme ympäristöaiheisia jumalanpalveluksia ja luontohartauksia. Kehitämme jätteiden lajittelua kaikissa kiinteistöissämme. Lisäämme kierrätysastioita ja parannamme lajitteluohjeistusta. Kehitämme seurakunnan kiertotalousosaamista. Vähennämme ruokahävikin määrää. Lisäämme kasvisruuan käyttöä kautta tarjoilua. Lisäämme lähiruuan, kauden kasvisten ja luomutuotteiden käyttöä seurakunnan tilaisuuksissa ja ruokailuissa. Luovumme kokonaan muovia sisältävistä kertakäyttöastioista. Toteutamme energiakatselmuksen seurakunnan kaikissa tiloissa. Nostamme uusiutuvan energian osuuden 40% 50%. Kehitämme ympäristömyönteistä puhtaanapitoa ja luovumme ympäristöä kuormittavista puhdistusaineista. Toteutamme hautausmailla kulttuuri- ja luontoarvojen investoinnin vuoden 2026 loppuun mennessä. Lisäämme niittyalueita mahdollisuuksien mukaan. Rakennamme lisää hyönteishotelleja hautausmaille ja järjestämme kiinteistöllemme sähköautojen latauspisteitä. Kiitos kahvikaisat. Tämä juttu pitää sisällään ajankohtaista asiaa vapaaehtoistyöstä. Lähetystyön vapaaehtoisryhmä Kahvikaisat on yli 50 toimintavuotensa aikana toteuttanut satojen tilaisuuksien tarjoilun, keräten lähetystyölle 10 000 euroja. Kahvikaisojen toiminta loppui vuoden 2025 alussa, kun jäsenet päättivät, että nyt on aika siirtää vastuutehtävä eteenpäin. Lähetyssihteeri Elvi Laamasen yli 50 vuotta sitten perustama Kahvikaisat on yksi seurakuntamme pitkäikäisimmistä vapaaehtoisryhmistä. Kotitalousopettaja Elli Pesonen luotsasi kahvikaisoja 1970-luvulta vuoteen 1995. Sen jälkeen kahvikaisojen vetäjinä olivat äiti ja poika Aulikki ja Markku Haakana. Pirkko Stenberg tuli vetämään kahvikaisoja vuonna 2003 ja hänen jälkeensä vetäjänä toiminut Irja Saliin vuosina 2014-2025. Vuosien saatossa jäsenet ovat vaihtuneet ja ryhmän koko vaihdellut. Viime vuosina toiminta on pyörinyt noin 10 aktiivisen jäsenen voimin. Irja Saliin on laskenut, että kahvikaisat on hänen vetovastuunsa aikana tehnyt yhteensä 242 keikkaa ja noin 6000 työtuntia. Lähetyksen hyväksi toiminta on tuottanut 10 000 euroja. Vuosittain toistuvia tapahtumiamme ovat olleet lähetystyön myyjäiset laskiaisena, pääsiäisenä,
sadonkorjuuaikaan sekä jouluna. Lisäksi ollaan keitetty loppiaispuuro ja valmistettu vappulounas. Kahvikaisat on vastannut myös seurakunnan ja kaupungin itsenäisyyspäiväjuhlan kahvituksesta, Irja Salin luettelee. Lisäksi kahvikaisoja on kutsuttu laittamaan juhlien, konserttien ja yksityistilaisuuksien tarjoiluja. Oma tehtävä omien vahvuuksien mukaan. 200 hengen kahvitus tai satojen ruoka-annosten tarjoilu ei onnistu ilman huolellista suunnittelua ja hyvää johtamista. Kiitos kahvikaisojen toiminnan sujuvuudesta kuuluu ryhmän jäsenten mukaan sen vetäjälle. Irja on järjestänyt tehtävät hyvin ja apua ja neuvoja on saanut aina. Tehtävänäni on ollut suunnitella tarjoilu ja reseptit, hankkia raaka-aineet, varmistaa, että tekijöitä riittää kaikkiin tehtäviin ja johtaa keittiön työnjakoa ja toimintaa tapahtumassa, Salin kertoo. Kahvikaisoissa jokaiselle on löytynyt tehtäviä omien vahvuuksien mukaan. Osa viihtyi keittiössä, toiset salin puolella kahvia kaatamassa tai kassaa hoitamassa. Tiskaamiseenkin löytyi omat erityisosaajansa. Tapahtumapäivän kiireessä ja hulinassa ryhmän jäsenet ovat voineet luottaa siihen, että jokainen hoitaa oman osuutensa. Nämä ihmiset ja huutomerkki perässä. Työ keittiössä voi olla fyysisesti raskasta ja päivät pitkiä. Mikä on saanut kahvikaisat jatkamaan vapaaehtoistyötä vuodesta ja vuosikymmenestä toiseen? Nämä ihmiset, kahvikaisat toteavat kuin yhdestä suusta. Sekä ryhmän jäsenet että seurakuntalaiset. Vuosien saatossa kahvikaisoista on muodostunut tiivis yhteisö. Onpa ryhmälle kehittynyt aivan oma huumorinsakin, jota ei ulkopuolisten tarvitse aina ymmärtää. Kahvikaisojen mukaan Irja Salin on huolehtinut siitä, että kiireinenkin päivä on alkanut kahvihetkellä. Kahvin äärellä on ollut aikaa vaihtaa kuulumiset ja rauhoittua yhdessä. Ryhmässä on ollut tärkeää myös lähteä kotiin hyvällä mielellä. Jos kiireessä on pinna tai tunnelma kiristynyt, Irja on rohkaissut puhumaan ja sopimaan asian heti. Tämän kaiken ansiosta kahvikaisojen on aina ollut mukava kokoontua. Kahvikaisoille tärkeää on myös se, että ryhmässä palveleminen on merkittävä tapa tehdä lähetystyötä. Vapaaehtoisuutta tarvitaan enemmän. Kahvikaisojen toiminta päättyi vuoden 2025 alussa, kun jäsenet kokivat, että omien voimien rajat tulivat vastaan ja vastuutehtävän oli aika siirtyä eteenpäin. Savonlinnan seurakunnan lähetystyöllä ei ole tällä hetkellä toimivaa vapaaehtoisryhmää, joka voisi kahvikaisojen tavoin ottaa vastuun esimerkiksi myyjäisten järjestämisestä. Irja Salin ja muut kahvikaisat toivovat, että työlle löytyisi jatkajia. Tehtävään ryhtyminen ei heidän mukaansa vaadi mahdottomia. Kahvikaisojen ryhmästä vain Salinilla itsellään on takanaan kokemusta ruokapalvelualalta. Hän on käynyt talouskoulun ja pyörittänyt omaa pitopalvelua. Kaikki muut ovat tulleet mukaan suoraan omasta keittiöstä. Tämä ei ole rakettitiedettä, Salin rohkaisee. Tärkeintä on sitoutuminen ja se, että ymmärtää talkootyön luonteen. Tästä työstä ei saa palkkaa, mutta pitää muistaa, että vapaaehtoistyö antaa aina enemmän kuin ottaa. Seurakunnassa tarvitaan enemmän vapaaehtoisia vastuunkantajia. Koko ryhmämme harras toive on, että joku löytäisi tämänkin tehtävän ja ottaisi sen omakseen. Kahvikaisoja istuu pöydän ympärillä ja tässä heidän nimiään. Kahvikaisat Ritva Kosonen, Inkeri Kosonen, Irja Salin, Arja Hämäläinen, Leena Muhonen, Marita Pirinen ja Marjatta Väyrynen. Ja lisäksi kuvassa eivät ole, mutta ovat toiminnassa mukana Eeva Lappalainen, Auni Anttonen, Terttu Kiialainen ja Oili Rautiainen. Voisitko sinä tulla jatkamaan kahvikaisojen tarinaa? Kahvikaisojen toiminnalle etsitään jatkajia. Vetäjällä tulee olla kokemusta keittiössä toimimisesta, mutta alan ammattilainen ei tarvitse olla.
Jäsenille löytyy tehtäviä omien vahvuuksien mukaan. Kahvikaisoissa voit tehdä tärkeää työtä lähetyskohteidemme ihmisten hyväksi. Kiinnostuitko? Ota yhteyttä lähetys- ja kansainvälisen työn ohjaaja Tiina Rankila, puhelin 044 776 8031. Kahvikaisojen päiväkirjamerkintä joulumyyjäisistä vuodelta 2009. Hernekeittoa tehtiin 20 kilosta herneitä ja 20 kilosta sianlihaa. Herneet turposivat niin paljon, että keittoa tuli noin 130 litraa ja jäi tähteeksi 12 litraa. Suuren osan otettiin itse näistä lopuista ja vielä lopun söi työttömien joulujuhlan henkilökunta. Aika iso määrä. Tämä on otettu kuvaksi Savonlinna-Säämingin seurakunnan lähetyspiiri historiikista 2012, jonka on laatinut Hanne Puustinen. Hiljentymisen ja jäähyväisten paikka. Savonlinnan keskussairaalan kappelia käytetään vainajan luovutukseen ja näyttöön sekä siunaamiseen ja saattohartauksiin. Sairaalapastori Jaana Paju on joskus omaisen vierellä, kun menehtynyttä läheistä saatetaan eteenpäin. Sairaalan kappeli sijaitsee erillisessä rakennuksessa sairaalan pihapiirissä. Tilat rakennettiin yhtä aikaa sairaalan kanssa 1950-luvulla. 1980-luvulla kappeli siirtyi väliaikaisesti G-rakennukseen, mutta palasi alkuperäiselle paikalleen 2001. Kappelin arkkitehtisuunnittelusta ja alttarin suunnittelusta vastasi arkkitehtiryhmä Reino Koivula Oy. Kappelin pintaehostus alkuperäistä asua kunnioittaen tehtiin alkuvuodesta 2025 aikana. Samalla tilaan saatiin akustinen piano. Merkityksellisiä, ainutlaatuisia hetkiä. Kuolema ja suru ovat väistämättä läsnä sairaalassa, kertoo sairaalapastori Jaana Paju. Rituaalit, kuten vainajan hyvästeleminen, saattohartaus ja siunaus, voivat olla tärkeitä menetyksen ja tunteiden sanoittajia elämän ja kuoleman rajalla. Jäähyväisten hetki ja läheisestä ihmisestä huolehtiminen voivat vahvistaa lohdullista tunnetta, että voi vielä osoittaa hänelle välittämistä ja rakkautta. Kappeliin liittyy monenlaisia muistoja, surua ja luopumista. Siellä koetaan hyvin ainutlaatuisia hetkiä, jotka jättävät usein syvät jälkensä ihmiseen. Nämä hetket ja kohtaamiset koskettavat myös minun suojattomuuttani ja tekevät nöyräksi. Kuoleva tai sureva voin olla huomenna minä. Elämää ei voi hallita, Paju pohtii. Yhteistyötä surevien kannattelemiseksi. Sairaalan kappeli on kaikkien uskontokuntien edustajien käytössä ja omaisten toivoessa uskonnolliset symbolit voidaan myös poistaa. On hienoa, että sairaalassa on kappeli, pyhä tila, jossa voidaan rauhassa hiljentyä jättämään jäähyväisiä ja saattamaan menehtynyttä läheistä eteenpäin. Kappelin ylläpitäminen sairaalan tiloissa on yksi tuen muoto sureville. Siinä tehdään surevien kannattelemiseksi yhteistyötä monen ammattilaisen kesken. Mukana ovat yhtä lailla kappelista huolehtivat sairaalan kiinteistöpalvelut, laitoshuoltajat, vahtimestarit, muut seurakunnan papit, sairaalapapin kera ja kappeliin tulevat muiden uskonnollisten yhteisöjen edustajat. Jaana Paju kertoo. Sairaalan kappelissa on suoritettu pintaehostus alkuvuodesta 2025. Samalla kappeliin saatiin akustinen piano. Sairaalan kiinteistöpalvelujen esihenkilö Eeki Malkki ja sairaalapastori Jaana Paju ovat tyytyväisiä remontin lopputulokseen.
100 vuotta sairaalasielunhoitoa Suomessa. Nyt vietetään sairaalasielunhoidon 100-vuotisjuhlavuotta. Savonlinnan seurakunnassa juhlavuoden tapahtumat järjestetään 17. syyskuuta ja 28. syyskuuta. Tapahtumakalenteri ajalle 12. huhtikuuta - 30. toukokuuta. Enonkosken kappeliseurakunta. Aluekappalainen Tero Tyni, puhelin 044 776 8044. Messu Enonkosken kirkossa kello 10, ellei toisin mainita. Tiistaina 22. huhtikuuta kello 13 laulupainotteinen lähetyspiiri seurakuntatalolla. Sunnuntaina 27. huhtikuuta kello 16 messu kirkossa. Tiistaina 29. huhtikuuta ja tiistaina 13. toukokuuta kello 12 seurakuntakerho vanhusten talojen kerhohuoneilla. Tervarannantie 12b. Perjantaina 2. toukokuuta ja perjantaina 16. toukokuuta kello 11 avoin ruokailu seurakuntatalolla. Tiistaina 20. toukokuuta kello 18 kouluun lähtevien kevätkirkko kirkossa. Perjantaina 23. toukokuuta kello 16.30 sunnuntaina 25. toukokuuta kello 13.30 rukousretriitti Enonkosken luostarissa. Ohjaajana pastori, retriitin ohjaaja Petri Tikka. Lisätiedot nettiosoitteesta luostariyhteisö.fi. Tapahtumakalenteri ajalle 12. huhtikuuta - 30. toukokuuta. Kerimäen kappeliseurakunta. Aluekappalainen Sanni Rissanen, puhelin 050 540 6112. Messu talvikirkossa kello 10, ellei toisin mainita. Lauantait 12. huhtikuuta ja 10. päivä toukokuuta kello 17-20 nuorten The Ilta seurakuntakodin alakerta. Maanantaina 14. huhtikuuta kello 9 lähetyksen aamupäivä seurakuntakodilla. Ja myös maanantaina 14. huhtikuuta ja maanantaina 5. toukokuuta kello 12 seurakuntavierailu Pysäkillä. Tiistait 15. huhtikuuta ja 29. huhtikuuta kello 17.30 Loistoraamis seurakuntakodilla. Keskiviikot 23. huhtikuuta ja 14. toukokuuta kello 17.30 Raamattuopetus seurakuntakodilla ja aiheena Nikean uskon tunnustus. Torstaina 24. huhtikuuta kello 13 uskonsa tähden vainottujen ja vangittujen tukena ryhmä seurakuntakodissa alakerrassa. Maanantaina 28. huhtikuuta kello 11 lähetyksen askartelukerhojen yhteinen kevätkauden päätös seurakuntakodilla. Keskiviikkona 30. huhtikuuta kello 12 vappumyyjäiset seurakuntakodilla. Munkkeja ja simaa myytävänä lähetyksen hyväksi ja buffetti. Sunnuntaina 4. toukokuuta kello 13 messu talvikirkossa, isosten siunaus. Maanantaina 5. toukokuuta kello 15 sanasta elämä raamattupiiri seurakuntakodilla, Jaakko Parkkinen. Perjantaina 9. toukokuuta kello 18 miesten saunailta, Tavisalon rantasauna. Sunnuntaina 11. toukokuuta kello 10 Jumalan palvelus Huosion metsäkirkossa.
Lauantaina 17. toukokuuta kello 14 motoristimessu Kerimäen Kirkonmäellä, sateen sattuessa kirkossa. Ja tiistaina 20. toukokuuta naisten saunaillat alkavat Tavisalossa. Kello 17 mahdollisuus saunoa, kello 18 ohjelma ja nyyttikestit. Tapahtumakalenteri ajalle 12. huhtikuuta - 30. toukokuuta. Punkaharjun kappeliseurakunta. Aluekappalainen Sari Vauhkonen, puhelin 050 310 0190. Messu Punkaharjun kirkossa sunnuntaisin kello 10, ellei toisin mainita. Päivärukouspiiri 19. toukokuuta asti maanantaisin kello 10 seurakuntatalolla. Esirukousaiheet Jaanalle, puhelin 050 3100 193 tai nettiosoitteeseen jaana.parviainen@evl.fi. Ei kuitenkaan maanantaina 21. huhtikuuta. Avoin yhteisöruokailu torstaisin seurakuntakodilla. Ovet aukeavat kello 10.30, ruokailu kello 11. Tätä ei ole 17. huhtikuuta ja 1. päivä toukokuuta. Torstaina 24. huhtikuuta ja torstaina 8. toukokuuta kello 9.30 kirja- ja matkakuvatuokio seurakuntatalolla Airolan kammarissa. Asialla silanderit. Torstaina 24. huhtikuuta kello 18 valon ilta kirkossa. Keskiviikkona 30. päivä huhtikuuta kello 15 vappumyyjäiset seurakuntatalolla, munkkeja ja simaa lähetyksen hyväksi ja kahvitarjoilu. Tiistaina 6. päivä toukokuuta ja tiistaina 20. päivä toukokuuta kello 13 senioripäihdevertaistukiryhmä kesäkodin saunalla. Kyydit Jaanalta, puhelin 050 310 0193. Keskiviikkona 7. toukokuuta kello 18 Toivoa naisille rukouspiiri seurakuntatalolla. Tiistaina 13. toukokuuta ja tiistaina 27. toukokuuta kello 13 mielenterveyskuntoutujien vertaistukiryhmä kesäkodin saunalla. Kyydit Jaanalta, puhelin 050 310 0193. Perjantaina 16. toukokuuta kello 13 ikäihmisten virkistyskerho Kuusitien kerhohuoneella. Järjestäjänä seurakunta ja vapaaehtoiset ja kahvit. Perjantaina 16. toukokuuta kello 17.15 19.30 nuorten The Ilta seurakuntatalolla. Sunnuntaina 18. toukokuuta kello 9 kaatuneiden muistopäivän kunniakäynti Vuoriniemen hautausmaalla. Sunnuntaina 25. toukokuuta kello 10 kylvön siunausmessu kirkossa ja kahvit. Torstaina 29. toukokuuta kello 14 kouluun lähtevien siunaus ja kello 14.30 kappelin kevätrieha seurakuntatalon pihalla. Perjantaina 30. toukokuuta ennakkotilauksesta Karjalan piirakoita hintaan 70 senttiä kappale ja tämä seurakuntatalolla. Tilaukset viimeistään 23. toukokuuta Annille, puhelin 050 540 6100. Tapahtumakalenteri ajalle 12. huhtikuuta - 30. toukokuuta. Rantasalmen kappeliseurakunta. Aluekappalainen Emiliana Skog, puhelin 044 776 8037. Ja messu Rantasalmen kirkossa sunnuntaisin kello 10, ellei toisin mainita.
Tiistaina 22. huhtikuuta kello 13 Sananjalan kokoontuminen Kirkkorinteen kahviossa. Tiistaina 22. huhtikuuta, tiistaina 6. toukokuuta ja tiistaina 20. toukokuuta kello 17.30 Raamattupiiri, Kirkkorinne, monitoimitila. Mukana Ulpulappi. Maanantaisin 28. huhtikuuta ja 12. toukokuuta kello 11-12 avoin yhteisöruokailu Kirkkorinteen kahviossa. Sunnuntaina 4. toukokuuta kello 10 Nikean juhlamessu ja isosten siunaaminen kirkossa. Kahvit ja esitelmä Nikean uskontunnustuksesta. Sunnuntaina 11. toukokuuta kello 16 messu kirkossa, Rauhanyhdistyksen kirkkopyhä. Keskiviikko 14. toukokuuta kello 14 yksinäisten sydänten kerho Harjurinteellä. Torstaina 15. toukokuuta kello 18 Eskarikirkko kirkossa. Siunataan uudet eskarilaiset koulutielle. Kirkkotorilla mehua, keksejä ja pienemmille soseita. Maanantaina 19. toukokuuta kello 13 Iloisten syntisten iltapäivä. Kirkkorinteen kahvio. Kahvit alussa. Tiistaina 20. toukokuuta kello 17 messu Sureville kirkossa. Messu läheisensä menettäneille. Kahvit ja keskustelua. Keskiviikkona 21. toukokuuta kello 13 eläkeläisten iltapäivä Kirkkorinteen kahviossa. Torstaina 22. toukokuuta kello 10 arjen sankareiden kokoontuminen. Kohtaamispaikka Kompassissa. Ruokailu. Torstaina 29. toukokuuta kello 18 helatorstain iltamessu kirkossa ja iltateet. Perjantaina 30. toukokuuta kello 11 peruna ja makkara pop-up. Kohtaamispaikka Kompassissa. Tapahtumakalenteri 12. päivä huhtikuuta - 30. päivä toukokuuta Savonlinnan tuomiokirkkoseurakunta. Kirkkoherra Sammeli Juntunen, puhelin 044 776 8016. Messu tuomiokirkossa sunnuntaisin kello 10. Säännöllisesti kokoontuvat piirit, kerhot ja kuorot löytyvät osoitteesta savonlinnanseurakunta.fi/tapahtumat. Hengen ravintolaleipä maanantaisin seurakuntakeskuksessa. Ovet aukeavat kello 10, lounas kello 11.12, vapaaehtoinen maksu. Tilaisuus sisältää myös arkimessun kello 12. Ja tätä ei ole maanantaina 21. päivä huhtikuuta. Lähetyssoppi on avoinna tiistaisin kello 12.18 ja torstaista perjantaihin kello 10.16. Tuomiokirkko avoinna kello 16.19, perjantaisin 18.4., 25.4., 2.5., perjantaina 9.5., perjantaina 16.5. ja perjantaina 30. päivä toukokuuta. Tiistaina 15. päivä huhtikuuta ja tiistaina 13. päivä toukokuuta kello 18 miesten saunailta Hirvaslahden takkatuvalla Kesäkodinkatu 16. Keskiviikkona 16.4. ja keskiviikkona 23.4. kello 18 naisten saunailta Hirvaslahden takkatuvalla Kesäkodinkatu 16. Keskiviikkoisin 23. päivä huhtikuuta, 7. päivä toukokuuta ja 14. päivä toukokuuta kello 18 raamattuluento ja ehtoollinen tuomiokirkossa. Rukoushetki, mahdollisuus henkilökohtaiseen esirukoukseen ja lopuksi tee- ja keskusteluhetki.
Perjantaina 25. päivä huhtikuuta kello 18 Seurakuntakeskuksen kappelikahviossa saksankielinen Jumalan palvelus. Lauantaina 26. päivä huhtikuuta kello 15 sanan ja rukouksen ilta Pääskylahden kirkolla. Siellä Pirkko Vesavaara. Sunnuntaina 27. päivä huhtikuuta kello 10 veteraanipäivän messu Tuomiokirkossa. Kunniakäynnit sankarihaudoilla. Sunnuntaina edelleen 27. päivä huhtikuuta kello 15 yhteisen leivän jaamme messu Säämingin seurakuntatalolla. Ja edelleen sunnuntaina 27. päivä huhtikuuta kello 17 Saimaa Jazz Festival, afrikkalainen gospelmusiikin konsertti Tuomiokirkossa. Siellä mukana Joy-kuoro Joensuusta ja Hillside Band Nairobista. Tilaisuuteen vapaa pääsy, ohjelma 20 ja 15 euroa. Järjestäjänä Olavin Jazz ry tai Nova Records Oy. Perjantaina 2. päivä toukokuuta kello 9.13 kevättalkoot Talvisalon hautausmaalla. Siellä makkaranpaistoa kello 11. Lauantaina 3. päivä toukokuuta romaanien leiripäivä 30-45-vuotiaille Hirvaslahden leirikeskuksessa. Sitovat ilmoittautumiset ja ruokavaliot 16. huhtikuuta mennessä Ossi Blomerukselle puhelinnumero 050 589 9246. Sunnuntaina 4. päivä toukokuuta kello 10 veisumessu ja isosten tehtävään siunaaminen Tuomiokirkossa. Maanantaina 5. päivä toukokuuta kello 13 Suomen Raamattuopiston päivätilaisuus Säämingin seurakuntatalolla. Tilaisuudessa kahvitarjoilu jo ennen tilaisuutta kello 12.30. Myydään kirjallisuutta ja vapaaehtoinen kolehti toiminnan hyväksi. Tiistaina 6. päivä toukokuuta näkövammaisten leirikirkkopäivä Hirvaslahdessa. Ilmoittautuminen ja ruokavaliot viimeistään 15. huhtikuuta mennessä puhelinnumeroon 044 776 8011. Tiistaina 6.5. kello 19 kevään maisemia Tuomiokirkossa. Savonlinna Kvartetti ja Atte Kohtala piano. Vapaa pääsy. Ohjelma 15 euroa. Keskiviikkona 17.5. omaishoitajien ja hoidettavien leirikirkkopäivä Hirvaslahdessa. Ilmoittautuminen ja ruokavaliot viimeistään 15. päivä huhtikuuta mennessä puhelinnumeroon 044 776 8011. Torstaina 8. päivä toukokuuta kello 10.30 arkimessu Pääskylahden kirkossa. Perjantaina 9. päivä toukokuuta kello 16.30-21 nuorten The Ilta seurakuntakeskuksessa. Maanantaina 12.5. kello 14.30 lähetyspiirien yhteinen lähetysiltapäivä Säämingin seurakuntatalossa. Mukana nimikkolähetti Maria Osieng ja kahvitarjoilu. Keskiviikkona 14. päivä toukokuuta kello 12 musiikkituokio Talvisalon kappelissa. Hengähdä hetkeksi psalmien ja musiikin äärellä. Kesto noin 20-30 minuuttia. Torstaina 15. päivä toukokuuta kello 18 kevään kutsukonsertti Tuomiokirkossa. Janette Hämäläinen sopraano ja Eemeli Solehmainen piano. Käsiohjelma 10 euroa, vapaa pääsy. Sunnuntaina 18. päivä toukokuuta kello 14 luontokirkko Tervastuvan maastossa, Pihlajaniementie 705.
Siellä lyhyt vaellus, reitti ei ole esteetön. Sateella tervastuvan terassilla, jossa kahvitellaan yhteistyössä Olavin retkeilijöiden kanssa tämä. Sunnuntaina 18.5. kello 16 English Service seurakuntakeskuksen kappelikahviossa. Maanantaina 19. päivä toukokuuta kello 17.30 virsipelit Säämengin seurakuntatalolla. Ratkotaan virsianagrammeja ja pulmia ja lauletaan virsiä. Tiistaina 20. päivä toukokuuta kello 16.15 kevätlaulujen ilta Tuomiokirkossa. Siellä yhteislaulua ja mukana laulukoulu. Lauantaina 24. päivä toukokuuta kello 10 hiihtolomaleirin konfirmaatiomessu Tuomiokirkossa. Sunnuntaina 25. päivä toukokuuta kello 10 iltarippikoulun konfirmaatiomessu Tuomiokirkossa. Sunnuntaina 25. päivä toukokuuta edelleen kello 13 messu Pääskylahden kirkossa. Sunnuntaina 25. päivä toukokuuta kello 17 Levonmessu Säämingin seurakuntatalossa. Ja torstaina 29. päivä toukokuuta kello 10 gospelmessu Tuomiokirkossa. Malinen ja Savonlinnan gospelkuoro mukana. Tapahtumakalenteri 12. päivä huhtikuuta - 30. päivä toukokuuta ja Savonrannan kirkkopiiri. Johtava seurakuntapastori Henrik Koponen, puhelinnumero 044 776 8052. Jumalan palvelus sunnuntaisin kello 13, ellei toisin mainita. Keskiviikkoisin 16.4., 30.4. sekä 14.5. kello 11.30 arkisoppa seurakuntakodilla. Perjantaina 2. päivä toukokuuta ja perjantaina 16. päivä toukokuuta kello 12 seurakuntakerho seurakuntakodilla. Torstaina 8. päivä toukokuuta kello 9.12 haravointitalkoot hautausmaalla. Sunnuntaina 11. päivä toukokuuta kello 11.30–13 äitienpäivän lounas ja kakkukahvit seurakuntakodilla. Aikuisilta 20 €, koululaisilta 10 € ja alle kouluikäiset ilmaiseksi. Siellä on myös arpajaiset, joiden tuotto yhteisvastuulle. Messu alkaa kello 13. Tiistaina 13. päivä toukokuuta kello 12 toukosiunaus Säimenen myllyllä. Sunnuntaina 18.5. kello 12.15 Seppelten lasku muistomerkillä ja sankarihaudoilla. Kello 13 messu kirkossa ja sen jälkeen kirkkokahvit. Torstaina 29. päivä toukokuuta kello 13 Sana Jumalan palvelus kirkossa. Ja perjantaina 30. päivä toukokuuta kello 11.30 koulun kevätkirkko ja eskareiden siunaaminen kirkossa. Tapahtumakalenteri 12. päivä huhtikuuta - 30. päivä toukokuuta Sulkavan kappeliseurakunta. Aluekappalaisena siellä Hanne-Maaria Rentola, puhelin 0400 253 874. Messu seurakuntatalolla sunnuntaisin kello 10, ellei toisin mainita. Tule laulamaan perjantaisin kello 16.30 seurakuntatalolle. Raamattu ja rukouspiiri keskiviikkoisin kello 10-12 lähetystuvalla. Parillisten viikkojen torstaina kello 12 avoin yhteisöruokailu seurakuntatalolla ja alussa hartaus. Torstaina 24. päivä huhtikuuta kello 12.30 seurakuntakerho ja hartaushetki päiväkeskus Ilonassa. Perjantaina 25.4. kello 9 Seppeleen lasku
Lohikosken sankarihautausmaa. Sitten 27.4. kello 16 messu Sulkavan kirkossa. Messun jälkeen seppeleen lasku sankarihautausmaalla. 28.4. kello 17. Nikean uskontunnustuksen merkitys Sulkavan kirkossa. Luento Emiliana Skoog. Tilaisuus alkaa kahveilla. Sunnuntaina 4. päivä toukokuuta kello 10 messu Sulkavan seurakuntasalissa. Rauhan yhdistyksen kirkkopyhä. Sunnuntaina 11. päivä toukokuuta kello 10 messu Lohikosken kirkossa. Tiistaina 13. päivä toukokuuta kello 13 vertaisena vierelläsi senioriryhmä seurakuntatalolla. Tiistaina 20. päivä toukokuuta kello 13 omaishoitajien kohtaamispaikka seurakuntatalolla. Omais- ja perhehoidon koordinaattori Sarjanna Maaranen. Keskiviikkona 21. päivä toukokuuta kello 13 kylvön siunaaminen Lohilahti. Torstaina 22. päivä toukokuuta kello 12.30 ehtoollishartaus päiväkeskus Ilona. Sunnuntaina 25. päivä toukokuuta kello 18 kylvösiunausmessu Kotiseutumuseos Vanha Lossiranta 2. Gospel Sulkava ja Gospel Enonkoski mukana. Torstaina 29. päivä toukokuuta kello 10 messu Sulkavan kirkossa. Ja perjantaina 30. päivä toukokuuta kello 12 Lohilahden koulun kevätkirkko, Lohikosken kirkko. Tukea ja toivoa elämään. Diakoniapäivystys Savonlinnan seurakuntakeskuksella, Kirkkokatu 17, tiistaisin ja torstaisin kello 9-12 tai puhelimitse 044 555 2579. Diakoniatyöntekijät päivystävät lisäksi seurakunnan kaikilla alueilla. Saat tiedon alueiden päivystysajoista seurakuntakeskuksen päivystyksestä. Diakoniapäivystykseen voi tulla keskustelemaan kuormittavasta elämäntilanteesta ja avun tarpeesta turvallisesti ja luottamuksellisesti. Tarjolla myös maksutonta keskusteluapua. Savonlinnan perheasiain neuvottelukeskus tarjoaa ammatillista keskusteluapua parisuhteen, perheen ja henkilökohtaisen elämän solmujen aukomiseen. Palvelumme on asiakkaalle maksutonta riippumatta siitä, kuuluuko kirkkoon vai ei. Ajanvaraus palvelee maanantaista torstaihin kello 11.12 puhelimitse 044 776 8032 tai nettiosoitteessa perheneuvonta.savonlinna@evl.fi ja osoite on Väinönkatu 2, Savonlinnan seurakuntakeskus 57100 Savonlinna. Lopuksi vielä Savonlinnan seurakunnan yhteystiedot. Savonlinnan seurakunnan kirkkoherranvirasto, Kirkkokatu 17, 57100 Savonlinna ja avoinna maanantaista perjantaihin kello 9-12, puhelin 015 576 800. Seurakuntauutiset lehti ilmestyy seuraavasti vielä tänä vuonna 12. huhtikuuta, 31. toukokuuta, 6. syyskuuta, 18. lokakuuta ja 29. marraskuuta. Palautetta voi antaa osoitteessa savonlinnan.tiedotus@evl.fi. Ja vielä www.savonlinnanseurakunta.fi, facebook.com/Savonlinnan SRK
ja Instagram Savonlinnan seurakunta.